Jokainen ihminen on tiukemmin tai vähän löyhemmin kiinni ajassaan. Esimerkiksi mä elän nyt tällä hetkellä Suomessa, jossa ihmetellään Siltsu Sillanpään huumetörttöilyjä ja jännätään, että mitä hän tuosta Pohjois-Korean ydinaseuhittelusta seuraa. Sitten on tämmöisiä tyyppejä, joista tämä aika ottaa niin kuin oikein semmoisen niska persusotteella kovan otteen ja heristelee niin, että sieltä lentää suusta tekarit ja suuret luulot ja unelmat ja mitkä liian arpanopat taskusta. Tämän tyyppinen hahmo on Jussi Ketola, joka kohdataan A.J. Annilan elokuvassa Ikitie. Se perustuu Antti Tuurin romaaniin, joka perustuu valitettavasti kyllä tositapahtumiin. Jussi Ketola on tämmöinen pohjanmaalainen mies, isäntämies, joka on yrittänyt elää rauhanomaisesti pasifististen aatteetensa mukaan. Joillekin Lapua liikkeen tyypeille se on sitten jo liian punaista touhua ja ajan tavan mukaan Jussi muilutetaan tuonne itärajalle. Ja yrittää myös ampua sinne, mutta Ketola lähtee juoksemaan rajan yli, onnistuu karkaamaan luodelta ja herää Petroskoilaissa sairaalassa. Häntä tulee tervehtimään GPU:n, joka oli siis KGB:n edeltäjä, salainen poliisi, sen virkamies Kallonen, jota näyttelee Hannu-Pekka Björkman. Kallonen heti vähän vihjailee, että onkohan Ketola tullut tänne vähän vakoilemaan, mutta lähettääkin sitten itse Ketolan vakoilemaan kolhoosia nimeltä Hopea, joka koostuu tämmöisestä Amerikan suomalaisista siirtolaisista, jotka on Amerikassa enemmän tai vähemmän pettyneet ja lähteneet sitten Neuvostoliiton kultamaahan rakentamaan työläisten paratiisia sinne, niin kuin silloinen sanonta kuuluu. Ketola ei kuitenkaan sitten siellä Hopean kolhoosissa niinkään keskity vakoilemaan, vaan yrittää pärjäällä siellä ja tutustuu ihmisiin ja sopeutuu sen elämänrytmiin siinä määrin, että alkaa perustaa sinne jopa perhettä. Tanskalainen Sidse Babette Knudsen näyttelee ilmeisesti etelävaltiosta kotoisin olevaa Saraa, jonka kanssa Ketola aloittaa sitten suhteen ja perustaa eräänlaisen perheen tapaisenkin, kakkosperheen jossain vaiheessa sinne Hopean onnellaan. Siellä eletään yllättävänkin auvoisasti. Tulee mieleen Stalinin aikoista joku propagandaleffat, missä viimeksi on nähty näin auvoisaa kolhoosielämää, mutta ilmeisesti silläkin on tosi pohjaa. Siellä jopa nämä Amerikan suomalaiset ehti hetken pyörittää pientä baseball-liigaa ja uskonnollista elämääkin siellä harjoitettiin siinä työläisten paratiisissa. Mutta tietenkin taivaalle kerääntyy tummia pilviä ja sieltä sitten ropisee sen verran isoa raetta, että pienet ihmiset on vaarassa ja Ketola etunenässä siinä. Ketola tosiaan näyttelee Tommi Korpela, joka tekee tässäkin elokuvassa todella hyvän päärooli. Mutta tässä tapauksessa voisi sanoa ihan saman kuin urheilussa, eli kiitos kuuluu koko joukkueelle. Esimerkiksi ohjaaja Annila järjestää tämän Jussi Ketolan monesti semmoisten isojen massiivisten taustojen eteen yksilönä, pienenä ihmisenä. Musertava tunne, takana on koneistoa, johon pieni ihminen ei voi millään vaikuttaa. Siinä on puhuttelevia kuvia tämän tästä, tuollaisista asioista. Ja sitten tietenkin Jussi Ketolan vastavoima, tämä Björkmanin, Hannu-Pekka Björkmanin esittämä Kallonen, joka on tämmöinen nauraa kihertävä pirulainen, paholainen suorastaan niin elokuvassa, jossa vaiheessa tulee ilmi. Ja just tämä nauru tekee hänestä niin kaksin verran vielä niin karmaisevamman hahmon. Siinä on, Björkmanilla on niin Shakespearein opit tehokäytössä kyllä. Jos nyt joku pikku moitteen tässä lopussa lonkalta haluaa heittää, niin mua ärsytti toi Korpelan tämmönen vähän venyttelevä stadilaisaksentti, joka ei kovin hyvin kyllä pohjalaismiehelle sovi. Mutta tarina, hahmo, maailma vei sen verran hienosti mukanaan, että kyllä se sitten unohtui sekin. 4 tähteä ropsahti ihan kepeästi tälle elokuvalle kyllä. Että vaikuttavaa, seurattavaa. Pitää muuten mainita vielä semmoinen asia, että jos haluaa tietää näistä Stalinin vainojen ajoista lisää ja suomalaisista kohtaloista, niin Yle Areenasta löytyy ihan mielenkiintoinen kuunnelma Edvard Jylling, Karjalan keisari. Ja se on vuodelta 87 jo, eli silloinkin on jo näitä asioita käsitelty.
se on esimerkiksi tämän elokuvan jälkeen ihan hyvää taustatietoa tuohon kuvioon. Para.